Terveydyksiä tämän kanavan katsojat, Meillä on ollutkin tänään tämmöinen kiireinen päivä ja tilaisuus ja yrittänyt siitä tilaisuudesta videota ladata ja se on nyt koko päivän ja illan ladannut, se ei se hirveän pitkä vissiin ole on se aika pitkä, mutta joka tapauksessa jostakin syystä tonne nettiin lataaminen on äärettömän hidasta tällä hetkellä. Mutta puhutaan muutamasta asiasta. Ensimmäinen on se, että tämä todellisuuden haamottaminen. Että mun mielestä se olisi tärkeä. Ja sitä mä en oikein ymmärrä, että miksi ihmiset, se on kai joku suojamekanismi, että haluaa vain yksinkertaisen maailmankuvan ja se, mitä joku media tai joku tietty lähde meille kertoo. Esimerkiksi jos te katso sitten samat ihmiset, jotka nyt kuuntelette vain jotain tiettyä välinettä, vaikka Yleä tai Helsingin Sanomia, ilta lehtiä, niin jos te katsositte vaikkapa ja Sienännää tai jotakin tämmöistä, mutta jos te lisäisitte siihen vaikkapa Ranskan 24 kanavan, Saksan kanavan, sitten tietysti Fox Newsin, ja näitä Al-Jajirat ja kaikki sellaiset. Niin kysymys ei siitä, että kertooko joku vaan sen täydellisen totuuden, mutta huomaisitte, miten paljon enemmän sitä informaatiota olisi mahdollisuus saada. Ja nyt ihmiset tekee ratkaisut ja ajatuksen, omat mielipiteensä ja näkemyksensä loppujen yleensä hyvin suppeasta näkökulmasta. Eli periaatteessa he lyövät kantansa lukkoon ja sen jälkeen on ihan turha. He eivät halua kuulla mitään sellaista, joka olisi ristiriidassa sitten sen oman kannan kanssa. Ja kuitenkin meidän on vaikea oikeastaan tietää asioista lopullisesti. Siis elävä elämä on monimutkaisempaa ja varsinkin tulevaisuus. Ja sen takia meidän pitäisi olla aina varovaisia, kun me lähdemme ennakoimaan tulevaa. Ja ennen kaikkea meidän pitäisi löytää sitä todellisuutta, asioita niiden uutisten takana. Koska jos ne uutiset on vääristyneet, niin ne kertovat meille vääristyneestä maailmankuvasta ja antavat meille vääristyneen maailmankuvan. Ja se ei varmasti ole mitenkään järkevää ja fiksua ollenkaan se, että me suhtaudumme kriittisesti asioihin, niin se pitäisi olla ihan luonnollinen asia. Ja sellainen, että ikään kuin suhtaudutaan, että kaikki käy. Ja ennen kaikkea tuolla niin kuin sanotaan hallintoon, tällaiseen, siis onhan se aivan käsittämätöntä, jos me ei ymmärretä, että kaikki valta korruptoi, täydellinen valta korruptoi täydellisesti. Eli silloin kun hallinnolle annetaan valtaa, virkamiehille, ihmisille annetaan valtaa, niin ihmiset ovat ihmisiä. He käyttävät varmasti sitä valtaa jonkun verran oikeinkin, mutta koko ajan on se vaara, että he käyttävät sitä myöskin väärin. Ja erityisesti silloin, kun me ollaan tekemisissä esimerkiksi valtion virkamiesten tai tämmöisten tai poliittisten päättäjien tai epäpoliittisten niin siinä on se vastuukysymys. Ei ole kysymys nyt vaan jostakin Suomen NATO-jäsenyydestä tai ei, vaan tästä kokonaisuudesta. Esimerkiksi turvallisuuspolitiikka on, se on iso kokonaisuus. Siihen liittyy monia eri osatekijöitä. Ja jos ajatellaan meidänkin turvallisuutta, niin siinä on tämmöinen geopoliittinen todellisuus. Kiinan eteneminen joka tavalla, vaikutusvallan kasvu maailmassa, se on tietty uhkatekijä länsimaiselle demokratialle. Ja Amerikan nämä otteet, että on, jos paljastuu ja näyttää paljastuneet, että Suomeekin on tämmöisen myöskin poliittisen tarkoitushakuisuuden väline. Niin eihän silloin länsimaisissa arvoissa on, ollaan hyvin haastavien asioiden edessä. Eikä sitä pidä niin kuin, tavallaan kieltää. Siis meidän pitää kohdata ongelmat, tunnustaa, ensin pitää selvittää, mit, missä on ongelmia, mikä on väärin. Että esimerkiksi jos virkamies onkin jokin joki niin poliittisesti akitoija, jos ja näin poispäin. Mä esimerkiksi nyt kuulut, että tämä on oikeasti kaikki vähän niin kuin kimpassa. Eli siellä on tämmöinen puoluekoneisto, ja se ohittaa siis tämä, ne jotka on siellä hallituksessa ja vallassa, niin vaikka eduskunta on tämän ulkopoliittisen instituutin tavallaan sinne rahoitusten, niin eihän siellä, siellä ei, se, se, on pienen porukan hommaa, jotka hoitaa näitä asioita. Ja ne on niin kuin kaikki kimpassa keskenään, jotka on vallan käyttäjiä. Ja se on hyvä, että on yhteistyötä, mutta siinä on se vaara, että se valta turmelee ja täydenne varta turmelee täydellisesti. Eli toisin sanoen, ei vallankäyttäjät ö, saa olla ainoita asiantuntijoita, eikä heidän palkkaamansa tai heidän nimiämänsä henkilöt. Muutenhan meille tulee täysin yksipuolinen kuva todellisuudesta. Jos puhutaan asiantuntijoista tai muusta, niin täytyisi olla mahdollisimman monipuolisia. Oletteko teidän ajatellut Suomessa, se on pieni joukko, jota kuunnellaan niin sanottuna asiantuntijoina. Ja vaikka meillä on talouden, tuota, sotilaallisen, kaiken ja poliittisen tiedon valtava määrä vaihtoehtoja, joita voitaisiin kuunnella. Vaikka, vaikkapa tuo Alpo Rusi olisi aika hyvä kuunneltava jos puhutaan niistä asioista, mitä siellä kulissien takana on tapahtunut, mutta eipä valtamedia tällaisia asioita käsittele. Ja jos tämä tällainen niin kuin pienen piirin eliitin pyörittämä juttu, jos se jää jatkua jatkuvasti, niin se tulee yhä julmemmaksi ja yhä vaarallisemmaksi myöskin meidän maamme etujen kannalta ja meidän kansalaisten etujen kannalta. Tässä niin kuin ihmiset välillä tuntuu unohtavan sen, että meillä on yhteinen maa täällä. Ja me pitäisi huolehtia asioista niin, että kaikki voisi kokea, että ollaan rehellisiä ja ihmiset saa sitten itse tehdä niitä johtopäätöksiä. Sitten tämä tämmöinen, että kansaa halveksitaan, mikä sieltä Hillary Clintonin näkemyksistä, että hän halveksi näitä republikaaneja, mutta hän halvitsi myöskin demokraatteja. Se tuli näistä sähköposteista silloin esille. Siis, että ihmisiä halveksitaan. Mikä ihmeen demokratia se on se, että vallanpitäjät halveksivat äänestäjiä. Kyllä siis pitäisi olla jonkunlainen tolkku siinäkin. No, jatketaan näitä ajatuksia. Eiköhän tuo on minun toinenkin video, jossa on vähän ääni, on ehkä vähän pienellä ja ja lopussa kamera jäi vielä vähän päällekin. Mä en kerkenyt sitä leikata mitenkään, mutta katsotaan nyt se varmaan aamun mennessä tulee niille, jotka ovat kiinnostuneet roomalaiskirjeen käsittelyä josta pidin puheen.